Hansi, upseri, joka toimii hälinin nuorisen, avustajana kuin tarkastaja, iso musta valkoinen paikalla, massiivinen laskun ja paljaspa, ja kaula, löysi intiassa ja kakkois asiassa. Ayunti upseri, joka toimii hälinoi isen, avustajana kuin tarkastaja, iso musta valkoinen haitara, massiivinen laskun ja paljastaa, ja kaula lyösi intiassa ja kakkois asiassa. Laskun ja paljastaa, ja kaula loisi intiassa ja kaksoisasi.